Hei, olen poliisi. Hei kyllä. Hei, olen poliisi. Voitko tehdä 2 voileipää millä tahansa ja lähettää poliisiasemalle? Olemme 3 minuutin päässä sinusta. Kunnossa. Kuinka kauan tarvitset? Ehkä puolen tunnin päästä. Okei, kiitos, mukavaa päivää. Mukavaa päivää.
Kunnossa. Ja älä unohda kastiketta. Hei, olen tulossa puhdistamaan todakkaa, koska kaikki rakennus on täynnä todakkaa, ja jos päästät minut sisään, näytän kuinka käyttää liima- tai myrkkyloukkuja. Sinulla ei ole aavistustakaan mitä elämä on, etkä vieläkään opi mitä on eläinten ja kivien välillä, ja teet tätä likaista työtä, koska silti kuuntelet toisia sen sijaan, että näkisit todellisuuden, enkä anna sinun tapaa heitä ja saan heidät kiinni ja heittää kauas, ja sinun täytyy mennä oppimaan lisää elämästä, ja apina on todiste siitä, että olet väärässä.
Haluatko juoda kanssani alkoholia tai kannabista, koska se on tylsää? Että syön kannabista suklaan kanssa enkä voi polttaa tai juoda alkoholia, enkä pidä alkoholista niin paljon bakteereja sivualkoholissa, ja jos juot vähän enemmän et tiedä mikä sinun nimesi on. Poliisi tappaa yhden ihmisen kilon kannabista ja sitten perhe ja ystävät tuhoavat koko kaupungin ja särkivät 1000 ihmisen sydämen ja tämä kaikki tapahtui kilon kannabiksen takia ja tällä tavalla ihmiset tuhoavat toisiaan ja varastavat ja vihaavat toisiaan, koska tämä kansa pelata uhria ja useimmat ihmiset kaatuvat. Koska kuuntele yhteiskunnan ja uskonnon lakia sen sijaan, että näkisit todellisuuden ja katso, ei aina yhteiskunta tai uskonto on oikeassa ja voimme aina löytää uuden ja paremman idean ja jos kuuntelemme edelleen historiaa, emme voi muuttaa maailmaamme paremman tulevaisuuden puolesta ja parasta, mitä voimme tehdä, on se, että jätämme toisemme rauhaan ja tuomitsemme minut vain silloin,
kun se on erittäin tärkeää, esimerkiksi tappaminen ja varastaminen. He tekevät ongelmia ja tyttöystäväni varastaa kaikilta, jopa perheeltään, koska hän ei voi kasvattaa kannabista kotonaan, ja hän sanoo, että kaikki rahani menevät tielle, ja siksi hän vihaa kaikkia. Tämä on 100 vuotta sitten. Jotkut huumeet ovat laittomia, mutta silti niitä voi ostaa koska tahansa, ja ne vain häiritsevät ihmisiä turhaan ja sanotaan lasten takia, mutta mielestäni jotkut huumeet ovat 100 kertaa parempia kuin alkoholi tai eläinten syöminen, ja lapsi oppii huonoja asioita tappamalla eläimiä, ja he oppivat tappamisesta. Enkä tiedä miksi jotkut huumeet ovat laittomia ja eläinten tappaminen on laillista ja ihmiset käyttävät huumeita, koska se on syntynyt tai juhla tai kipu, mutta ihmiset tappavat eläimiä 3 syystä tai heillä ei ole aavistustakaan. Mikä on elämä, tai he ovat typeriä tai he ovat hulluja. Eikä heillä ole aavistustakaan. On sääli sanoa jollekulle, että älä syö huumeita, koska lapseni oppii sinusta, ja sinä voit valita mitä syöt, mutta älä tapa ketään ruokasi takia, ja vaikka me olemme talossamme emmekä asu heidän talossaan talot, ja lapset oppivat pahoja asioita syömällä eläimiä eivätkä huumeita, ja lihan syömisen pitäisi olla laitonta. Luulen, että Jumala koettelee ihmisiä samalla tavalla kuin Jumala koettelee Aadamia ja Eevaa ja Abrahamia, ja Jumala testaa ihmisiä Abrahamin testin kautta, kun Jumala sanoo tappaa poikasi, ja sitten Jumala lähettää lampaat Abrahamille, ja sinä päivänä Jumala koettelee kaikkia ihmisiä Abrahamin testin kautta. Kyllä, olet oikeassa, joskus voimme nähdä heidän itkevän ja huutavan, ja jopa apina on sama ihminen, ja uskot Jumalan olemassaolon. Kuinka uskon Jumalan olemassaolon? Eräänä päivänä olin niin paljon sairas, eikä mikään lääkäri tai lääke voi auttaa minua, ja sitten joku sanoi minulle, että mene tämän miehen luo, että hän on Jumalasta, ja sitten menen sinne, hän vain ottaa kädestäni ja kipuni on ohi, ja minä oli ok, ja sitten 8 vuoden kuluttua katsoin yhden elokuvan ja huomaan, että joku teki saman teon. Olin menossa teurastamoon ja pyysin teurastajaa antamaan minulle eläinten nahkaa, ja hän sanoi miksi tarvitset eläimen nahkaa, ja minä sanon, että käytät vaatteita, ja hän sanoo sen olevan suuri synti, ja sitten sanon miksi tapat heidät, hän sanoo, koska Jumala sanoo, että se on ruokaa varten. Eikä sitä ole kirjoitettu muita varten. Et vieläkään löydä komeaa miestä sinulle. Kerro vain mitkä miehet ovat komeat, enkä siltikään löydä komeita miehiä, koska 95% miehistä on sokeripappeja, ja jos haluat miehen, etsi joku hyvä, koska on 5% mahdollisuus löytää komea. Jumala, jos kuulet minut, voitko näyttää minulle sinisen värin? Mielestäni tämä on Jumala. Voitko näyttää minulle numero 1? Tiedän, että jopa kannettava tietokone osaa lukea ajatukseni, mutta uskon, että tämä on Jumala.
Mikä on ilkeä tuli unessa? Mistä tämä hyttynen tulee? Tämä koko maailma on sinun ilmaiseksi, älä tule minun paikkaani, ja me ihmiset olemme ensimmäisiä eläimiä, jotka maksavat nukkumapaikasta. Hei! Haluan ansoja hyttysille, mutta vahingoittamatta niitä, koska vapautan ne. Odota, minä näytän sinulle. Okei, tule nyt mukaani.
Hei, olen poliisi ja haluan sinulta tietoa jostakin, joka hän oli täällä puhdistamassa torakkaa, ja jos päästät minut sisään. Haluatko juoda jotain? Ei kiitos. Joku oli tulossa puhdistamaan torakkaa ja sitten tiedämme, että hän oli vihainen sinulle ja sitten hän poltti kirkon ja hän oli tulossa tuhoamaan sinut. Sitten poliisi pidätti hänet ja 10 vuodeksi vankeuteen ja voitko selittää minulle miksi? Hän haluaa tappaa torakan ja sanoin hänelle, että on parempi, jos otat ne kiinni ja heität tielle tappamisen sijaan ja sanon, että opit, että eläimet ovat samoja ihmisiä ja ne ovat sieluja eivätkä kiviä ja olin vihainen hänelle. Okei, ymmärrän, kiitos, mukavaa päivää. Tervetuloa luokseni, olet yksi harvoista ihmisistä, joille puhun heille ja puhun sinulle, koska olet erittäin ystävällinen ja hyvä ihminen ja pidän sinusta ja luulet näiden hyttysten häiritsevän sinua. Mutta lähetän heidät pelastamaan sinut vaaralta, ja muistatko nämä miehet, jotka haluavat tappaa torakan, ja hän haluaa tappaa sinut, ja sitten näytän sinulle unessasi. Mutta et ymmärrä, ja sitten lähetän sinulle hyttysiä häiritsemään sinua, kunnes menet ulos. Ja kyllä, jos syöt tai tapat kaikki eläimet, tai ihmiset ja jopa puut, niin sinua rangaistaan, ja joku menettää henkensä ikuisesti, eikä toista mahdollisuutta elämässä. Olen todella pahoillani siitä, mitä tein eläimille, enkä tiedä, että tämä hyttynen oli tulossa pelastamaan minut ja kadun sitä, mitä tein eläimille menneisyydessä, ja tiedät, että rakastan eläimiä ja lopetan niiden syömisen, koska tiedän syömisen eläimet ovat väärässä, ja kun olin lapsi, kysyn perheeltäni miksi tapat eläimiä ja näen niiden itkevän ja he tuntevat kipua. Mutta he sanovat, koska Jumala sanoo, ja siksi syön niitä. Ja me jotkut ihmiset ajattelemme, että eläimillä ei ole sielua, ja he ovat täällä meitä varten käyttääksemme niitä. Jos syöt mitä tahansa eläintä, sinua rangaistaan ja kaikki eläimet ovat samoja ihmisiä, ja yhdenkään sielun ei pitäisi kuolla muiden eläkseen, ja apina on todiste siitä, että eläimet ovat samoja ihmisiä ja puillakin on sielu, ja voit syödä vain hedelmiä puista, ja edes et voi leikata kaikkia puita, koska puu kuolee, ja on sama kuin otat karvoja ihmisiltä
ja on rumaa. Jos syöt jotain eläimen kehosta ja on ok syödä puusta, jotta et kuole, ja jos satutat ketään eläimet tai ihmiset ja jopa puut, sinua rangaistaan, ja rangaistuksenasi on sama kuin sinä, ja tiedät joskus, että joku satuttaa jotakuta, ja heillä on sama ongelma, ja se olen minä, joka lähetän heille takaisin. 85% sanasta syö eläimiä ja siksi ne eivät ole meidän silmissämme arvoisia ja luotamme Jumalakirjoihin. Väärä on väärin, jos kaikki tekevät, ja oikea on oikein, vaikka kukaan ei tekisi. Entä jos kerron teille, että joku profeetta on erittäin ystävällinen ja hyvä ihminen, mutta he eivät ole peräisin minusta, ja jotkut ihmiset pettävät heidät ja kertovat heille, että he ovat jumalia ja käyttivät niitä omiin tarkoituksiinsa, ja siksi olkaa täynnä ja uskokaa enemmän siitä, miltä sinusta tuntuu jostain sen sijaan, että kuuntelisit toisia, koska ihmiset puhuvat paljon, mutta kaikki sanat eivät ole niiden kuuntelemisen tai seuraamisen arvoisia, ja riippumatta siitä, kuka sanoo. Koska jotkut ihmiset valehtelevat ja toiset eivät tiedä, mitä he sanovat, eivätkä anna joidenkin sanojen kääntää teidät toisianne vastaan, ja jos tunnette jotain ei ole oikein, älä tee sitä, ja esimerkiksi tiedät, että hirvi karkaa leijonalta, koska peura suojelee itseään leijonalta, ja hirvi ei halua olla leijonaruokaa etkä ole 5-vuotias. Koska jopa lapset voivat tuntea sen ja aivosi voivat ottaa selvää ilman, että joku kertoo sinulle, koska olet vastuussa teoistasi, ja siksi ole varovainen, ja jopa jotkut eläimet ovat ihmisiä, ja tein niistä. Onko eläimillä elämää kuoleman jälkeen ja minne me kaikki menemme, ja miksi luot meidät? Ja mikä on työmme maan päällä? Kyllä eläimet ja ihmiset ja jopa puut, mutta vähän erilaisia, ja te kaikki olette yhtä valoa, ja menette minne ikinä haluatte taivaalla tai maan päällä tai minun luonani, ja työsi on maan päällä, että silmäsi luovat tarinan minulle, ja minulle näkee, ja kuulee silmiesi ja korviesi kautta, ja jopa voin käyttää aivojasi puhuakseni jollekin. Se oli Jumala unessani ja nyt olen 100% varma, että Jumala on olemassa.